No niin, ollaanko me valmiita? Joo. Niin. Eli meidän olisi tarkoitus nyt keskustella niistä ilmiöistä, joita kutsutaan ufoksi. Joo. Mut joo, voitaisko sitten lähteä liikkeelle? Mulla on tosiaan näitä tarinoita tässä muutama tällaisia tunnetumpia tarinoita. Joo. Niin, jos mä tälleen ihan kylmästi aloitan tästä. Aloita vaan kertoa. Joo. Elikkä ensimmäinen on tällainen kuin Phoenix Lights, eli Phoenixin valot. Ja tämä tapahtuu 13. maaliskuuta 1997 kello 18.55 torstaipäivänä Välimeren aikaa. Joo. Ensimmäinen ilmoitettu havainto tuli Hendersonin kaupungista ja tunti sen jälkeen tuli toinen Bowdenista, mistä on noin 340 kilometriä matkaa. Niin Hendersonin ja Bowdenin välillä. Ja ensimmäinen oli ilmoittanut V-muodostelmassa liikkuneista valoista ja toinen oli sitten oranssinvärisestä valorykelmästä. Tapahtuma oli ilmeisesti kestänyt useita tunteja ja havaintoja oli tullut satoja ellei tuhansia. Nämä valot havaittiin muun muassa Phoenixin kansainvälisellä lentokentällä. Lennonjohdossa oli jopa varoitettu jotain niin kuin lentokonetta siitä. Jotkut kertoo, että siitä aluksesta oli näkynyt läpi, mutta sen rajat oli kuitenkin hahmottunut. Kooltaan se oli vaihteleva, toiset kertoi, että se oli niin kuin jumbojetin kokoinen ja jotkut oli sanonut sen olleen jopa niin kuin kilometrejä leveä. Yksi asia kuitenkin yhdisti, eli sen veemäinen muoto. USA:n ilmavoimat ilmoitti, että valot tuli maataistelukoneiden harjoitussoihduista. On myös olemassa joku raportti, mikä kertoo armeijan olleen tuolloin Defcon 3 tilassa, mikä on siis tällainen puolustusvalmiustila, ja 5 on suurin. Joo. Tapahtumasta on myös video, ja henkilö nimeltä Dr. Lynne D. Kitei on tehnyt siitä dokumentin, ja sillä on kotisivut myöskin phoenixlights.net. Tämä dokkari voitti paras ohjaus ja paras dokumenttipalkinnot jollain kauhu-skifi-leffajuhlissa 2005. Mä katsoin sen dokkarin, vaikka se ei mun mielestä ollut mitenkään erikoinen, niin yksi mielenkiintoinen juttu, minkä tämä tohtori toi siinä esille, oli että näitä vastaavanlaisia havaintoja on tehty paljon ympäri maailmaa. Esimerkiksi Englannissa, Kiinassa, Japanissa, Belgiassa, Saksassa, Israelissa, Venäjällä. Ja ainoastaan kuukausi ennen tätä Phoenixin tapahtumaa niin oli tämä Venäjällä tapahtunut vastaavanlainen juttu. Ja siitä löytyy myös videoita YouTubesta, jos haluaa ja jaksaa etsiä. Sitten tähän tietysti liittyy näitä kaikkia huhuja, esim. Näistä Men in Black-tyypeistä, ketkä olisi käynyt ihmisiltä takavarikoimassa niin kuin kuvattua materiaalia. Ja että armeijalla olisi tuolloin ollut käynnissä operaatio nimeltä Snowbird, mikä viittaa armeijan slangilla harhautukseen. Phoenix Lights on sanottu olevan kaikkien aikojen suurin dokumentoitu massahavainto. Tämän jutun ympärille voidaan liittää vaikka mitä kaikkea juutalaisista enkeleistä ja tähti-ihmisestä ihan vaan massaharhaan tai armeijan harjoituksiin. Mikä on sitten todennäköistä, niin sitä ei kyllä niin kuin voi oikeastaan tietää, mutta mielipiteitä on. Massaharhana tämä olisi todella laaja, mutta toisaalta voiko näitä kaikkia havaintoja yhdistää toisiinsa? Armeijan harjoitusloihdutkin kuulostaa aika erikoiselta, kun miettii, mitä niistä valoista kerrotaan. Ehkä se oli jotain kokeellista armeijan teknologiaa tai sitten ihan vaan ufoja. Että sellainen tarina. Joo. Onko oliko nämä niin kuin muualla nähdyt niin kuin havainnot, mitkä niin kuin ollaan viitattu vastaavanlaisia, oliko ne samanmuotoisia sitten, että siinä oli niin kuin, että ne huomattiin, että ne oli samanlaisia havaintoja, mitä on muualla havaittu? No ilmeisemmin, siitä ei mun mielestä, tai siis kun mä en nähnyt ihan sitä koko dokkaria, koska sitä ei löytynyt, mutta mä löysin siitä sen verran kuitenkin, että siinä justiinsa kerrottiin tää juttu ja mitä nyt ymmärsin, niin kyllä. Mutta ne ainoastaan otti esille siinä sen Venäjän jutun. Se oli varsinkin sellainen, niin kuin, ja sitten kun katsoo sitä videoa, niin sehän on niin kuin, ihan saman näköinen kuin sitten mitä nämä on tehnyt tai niin kuin kuvannut silloin. Niin. Eli tavallaan toi ehkä viittaa siihen, että se ei ole armeijan harhautusoperaatio, jos se tapahtuu Venäjän ilmatilassa. Niin, kyllä. Niin.
Mutta sitten taas voi ajatella, että samantyyppistä teknologiaa tai jotain tällaista voi olla niin kuin eri maiden armeijoilla varastettu toisilta ja tälleen. Mitä ne sitten harhauttaisi? Ja niin en mä tiedä. Jos ajatellaan, että se harhauttaa, niin tarkoittaako sitten sitä, että jotain on tehty samaa aikaa, mistä halutaan huomio pois? Niin aivan nimenomaan siis tämä operaatio on ollut se harhautus tälle UFO-havainnolle. Eli ne on niin kuin harhauttanut ihmisiä siitä, että ei mitään UFO-havaintoa ole, että ne oli vaan tollaisia, kato. Niin, että on pistetty nappi päälle, että nyt on harjoitus käynnissä, koska havaitaan jotain, mitä ei pysty selittämään. Niin, että sille löydetään niinku selitys sitten sieltä niinku datasta, sieltä armeijan datasta. Niin, kyllä. Jotain, mikä pohjustaa tai niinku antaa. Tuo on aika järkevää tavallaan, jos haluaa uskoa sen kyseiseen teoriaan. No tuossahan tuli aika monta noita teorioita, että mitä se voisi mahdollisesti olla, ja sillä niinku villisti joka ikiseen suuntaan. Että siitä ei niinku oikein tunnu saavan mitään tolkkua, että mitä se mahdollisesti edes voisi olla. Niin, mun mielestä se jättää vaan niinku tyyli oman mielipiteeseen sen, että niin. Koska siihen löytyy niin paljon niinku vastustajia ja puolustajia, niin jos sä luet jotain foorumeita, niin mikään ei voita toisen niinku teoriaa, ainakaan mun mielestä. Mutta se silti niinku, se on yksi niistä kuuluisimmista tapauksista, mitä on dokumentoitu. Joo. Ja sille, että siinä on näkijöitä oliko tuhansia vai? Niin, no satoja, ellei jopa tuhansia. Niin. Ja mitkä on just nimenomaan, siis siellä on käytetty näitä tiettyjä, eli veemäinen muoto. Ja sitten ne niinku punaiset tai oranssit valopallot. Niin joo. Ja tämähän on myöskin semmoinen teema, mikä toistuu aika usein näissä. Justiinsa nuo tietyt värit ja se pallomainen. Ja niin se pallohan on tietysti aina ympyrä, kun sä laitat sen jostain niin kuin lampusta, niin sehän ilmestyy seinälle ympyränmuotoisena. Niin, ja sehän on yksi näistä perinteisistä UFO-muodoista, on se V-muotoinen UFO. Niin, jos on tätä perinteistä lautasta. Niin, jos vertaa siihen, se on yksi toinen perinteinen. Ja siis ainakin itse muistan kuulleeni jostain, että tämä V-muotoinen UFO on jotain niin tämmöistä niin ihmisten rakentamaa teknologiaa. Että se on tämmöinen, jossain oli tämmöinen teoria, mistä mä muistan, että tämä just kyseinen V-muotoinen UFO olisi ihmisten omaa teknologiaa. Ja että jos ajatellaan tämmöistä amerikkalaisten häive-lentokone, se Blackbird, niin sen että heillä on olemassa ylipäätään tämmöinen lentokone, niin se oli olemassa jo 50-luvulla, mutta se, että se virallisesti myönnettiin, että on olemassa, niin oli vasta joskus muistaakseni 80-luvulla vai 90-luvulla. Se voi tietysti tarkistaa, jos haluaa. Mutta se, että jos ajatellaan esimerkiksi tämä Blackbird-lentokonetta, niin sehän on voitu aikaisemmin, koska ei ole tiedetty, että kenelläkään on olemassa tämmöistä lentokonetta, joka lentää niin korkealle, joka on sen muotoinen, niin sehän on voitu aikaisemmin yhdistää UFO-havaintoihin. Oli helposti. Niin, ja nyt lailla, että jos 90-luvulla on ollut joku tämmöinen V-muotoinen lentolaite, niin se voi olla, että sitä ei vielä julkistettu, että tämmöistä teknologiaa on olemassa, että se on niin vallankumouksellista tai pidemmälle kehittynyt, että sitä ei haluta paljastaa. Mutta toisaalta on ihmeellistä, että annetaan tämmöisen teknologian niin kuin näyttäytyä, jos se on armeijan salaista teknologiaa. Että miksi annetaan näyttäytyä? Niin, minkä takia ensin ei ole pidetty jotain lehdistötilaisuutta siitä tai tälleen. Mutta siitäkin mun mielestä olemassa jotain tällaista, niin kuin joku on tehnyt ihan älytöntä aikajana tutkimusta siitä, että milloin on tullut ilmoituksia, milloin on tullut niin kuin justiinsa näitä lehtijuttuja, että kumpi on ollut ensin havainnot vai se, että armeija ilmoittaa, että tällaista on olemassa. Niin ja tästähän niin kuin päästään aika helposti siihen Roswellin tapaukseen, mikä on se kaikkein kuuluisin. Niin, kyllä. Tapahtuma, missä niin kuin armeija meni nopeasti sinne paikan päälle kertomaan sen oman version siitä, että mikä se on. Ja tässä on pitkä historia niin kuin Yhdysvaltojen armeijalla siinä, että selitetään aina niin kuin, että on valmis selitys sille kaikille, mitä ei pysty selittämään, niin kuin, mitä ihmiset ei pysty selittämään, ainakaan tavalliset ihmiset. Mutta niillä tietysti on ne protokollat tiettyihin asioihin, että oli se sitten niiden teknologiaa tai jotain tuolta niin kuin maapallon ulkopuoliselta, niin on olemassa ne tietyt protokollat, että miten ne asiat selitetään ja miten niihin suhtaudutaan ja miten siellä toimitaan. Niin ja mitä annetaan ulos. Niin kyllä.
Ja kuka saa tietää mitäkin informaatiota asiasta. Että vaikka olisi tietoa, niin sitä tietoa ei välttämättä haluta antaa ulospäin. Että sehän on niin kuin armeijalle ihan tyypillistä käyttäytymistä. Sitten myöskin mun mielestä, tai niin kuin toi kun sä sanoit, että se yleisin on toi niin kuin V-muotoinen juttu, mitä niin kuin ihmiset on nähnyt. Yksi niistä yleisistä. Niin tietysti onhan siinä myöskin, että joku tällainen aerodynamiikka, mikä nyt ikinä onkaan, niin se niin kuin on selkeää, että se asia, kun se on tällainen, se kärki on terävä, niin se ei ota samalla tavalla niin kuin ilmaa, se päästää sitä ilmaa pois, kuin että se olisi jotenkin niin kuin pikkasen eri muotoinen. You literally told them to make the starship more pointy because of the movie Dictator. Yep. Round is not scary. Pointy is scary. Did it have any effect on the aerodynamics? No. Nothing. No, we can make it way blunter and be fine. Eri muotoinen. Mutta toisaalta, Se liikkuu ilmassa. Niin toisaalta jos ajattelee niin jotain hävittäjiä ja aerodynamiikkaa, niin eihän se semmoinen niin kulmikas ole paras aerodynamiikan kannalta. Niin. Et silleen. Mutta voi olla myös jotain niin tietoa asioista, mikä on paras mahdollinen tapa lentää. On jotain tietoa siitä asiasta, mitä ei ole kerrottu yleiseen tietoon. Et se onhan sekin mahdollista. Kun en tunne sitä niin paljon, niin. Eli en juuri yhtään. Niin. Että on erilaisia asioita, mitkä vaikuttaa siihen. Niin. Mutta tämä on kyllä mielenkiintoinen juttu ja mun täytyy sanoa, että mulla on vaikeuksia päättää, että kumpaa suuntaan mä lähtisin tämän kanssa. No, minkälaisia ajatuksia se sulla herättää? No yleisesti ottaen mä en niin hirveästi niin kuin uskon näihin, koska näitä tarinoita on niin älyttömän paljon ja sitten ne tietyt teemat toistuu, mutta sitten taas toisaalta se on loogista, että ne tietyt teemat toistuu ja ne on samantyyppisiä ne tarinat. Sekään ei kerro mulle yhtään mitään, että mä pystyisin päättämään. Niin. Ja mä jätän kyllä itselleni tämän ihan avoimeksi vielä, että mitä tämä on ollut. Niin. Koska mä tiedän, että teoriassa se kuitenkin, että meillä on olemassa tuolla niin paljon tavaraa tuolla avaruudessa, että se on niin kuin todennäköistä, että sieltä löytyy useampiakin esimerkiksi maapallon kaltaisia planeettoja, missä voi olla teknologia kehittynyt niin kuin miljardeja vuosia pidemmän, miljoonia vuosia pidemmän. Ja just se, että miten pystyisi mahdollisesti erottamaan, jos ajatellaan silleen, että on salaista teknologiaa valtioilla, ja miten pystyy erottaa sen valtioiden salaisen teknologian sitten siitä niin kuin toisten sivilisaatioiden teknologiasta. Tai sitten, että on olemassa sivilisaatioita, siis yksi tämmöinen kuuluisa teoriahan on myös siitä, että on olemassa sivilisaatioita maapallolla, mitkä ei ole tiedossa ihmiskunnalle yleisesti. Niin. Ja siis tästähän semmoinen niin kuin kaikista absurdein ja tämmöinen ehkä populaarikulttuurissa usein ilmennyt teoria on nämä avaruusnatsit. Joo. Että toisen maailmansodan jälkeen olisi natsikulttuuri jäänyt elämään ja kehittämään teknologiaa Etelämantereelle ja olisi mennyt kuuhun. Ja siinä on kaikenlaisia tämmöisiä teorioita. Tästä mä oon kuullut, että ne olisi siellä kuun pimeällä puolella. Niin, että tästä on tehty suomalaiset on tehnyt se suomalainen elokuvaohjaaja on tehnyt sen elokuvankin, mikä sen elokuvan nimi olikaan. Oliko se joku Iron Sky? Iron Sky, joo. En ole nähnyt, mutta... Joo, mä oon nähnyt sen. Mutta siis se on esimerkki siitä semmoista absurdista, mikä on päässyt populaarikulttuuriin se kyseinen teoria. Siis sehän on niinku ihan totta, siis se on niinku tämmöistä niinku ihan yleisesti hyväksyttyä tietoa, että natsit kehitteli kaikenlaisia poikkeuksellisia teknologioita. Ja sitten tässähän päästään myös siihen, että on tämmöinen kirja, minkä mä luin aikoinaan nimeltä Pyhän Longinikuksen keihään tarina. Ja siinä käsitellään tämmöistä teoriaa siitä, miten natsit olisi käyttänyt tämmöistä medioryhmää, missä oli naisjäseniä pelkästään. Ja sen medioryhmän johtaja oli nimeltään Maria Orsik muistaakseni. Ja että ne olisi ottanut yhteyttä tämmöisiin perinteisessä mielessä ajateltuun niin kuin
alien-ryhmään, joka olisi jakanut heille informaatiota, niin kuin teknologista informaatiota näiden medioiden kautta. Joo. Ja sitten sitä kautta natsit olisi kehittänyt itselleen näitä lentäviä lautasia. Et se teoria, se on oma maailma, mihin voisi sukeltaa syvästi, jos haluaisi. Mutta tämä on yksi semmoinen perustavanlaatuinen juttu, ja just se, että jos ajatellaan, että nämä havainnot on jotain muuta kuin sitä, mitä armeija on kertonut aikoinaan, niin joku näistä teorioista on totta. Eli maapallolla joka tapauksessa tapahtuu ilmiöitä, mille ei ole selitystä. Eli on olemassa asioita, mille ei ole semmoista niin kuin ihmisten yleisesti tuntemaa selitystä. Se on niin kuin selvä. Joo. Vaikka sille annetaan selitys. Mutta tietysti se, että totta kai joku ihminen voi päättää, että se uskoo siihen mitä suoraan selitetään, mutta nythän niin kuin tuon Pentagonin niin kuin se uusi mikä tiedonanto oli siitä, että on paljon tätä niin kuin selittämätöntä havaintoa. Niin kuin ne julkaisi sitä materiaaliakin. Niin, että tutkahavaintoja ja hävittäjät on havainnut kaikenlaisia objekteja, mitä ei pysty selittämään. Ja eihän se Pentagon sitten antanut kuitenkaan mitään niin kuin vastausta, että mitä nämä olisi. Ei se antanut vastausta, että nämä on marssilaisia tai että nämä tulee jostain toista aurinkokunnasta. Tai... Ne oli vaan videoita. Ja eli Pentagon periaatteessa antoi julki sen, että tämä ilmiö on todellinen, mutta ne ei antanut minkäännäköistä vastausta, että mikä se ilmiö on. Aivan. Mutta joo, eli sä jatkat nyt seuraavalla esimerkkitapauksella. Joo. Joo. Mulla olisi tällainen myöskin amerikkalainen, tosi tunnettu, mutta tämä on kaappaustapaus. Ja joo. Eli tästä on tullut dokkari 2022 ja se löytyy tuolta Discover Plus-palvelusta, jos haluaa käydä katsomassa. Eli mä oon tehnyt tämän jutun lähinnä sen dokkarin pohjalta ja sitten muun pari jutun pohjalta, mitä nyt löytyy YouTubesta ja sitten jotain keskustelua. Ja sitten mä tuossa siis tein sellaisen huomion, että tietyt yksityiskohdat vaihtelee tosi paljon riippuen siitä, että kuka siitä kertoo, mikä nyt tietysti on loogista. Mutta tässä on nyt yksi versio sitten siitä. Eli tämä on Betty ja Barney Hill, ja niin sanottu Hill-kaappaus. Tämä juttu tapahtui 19-20. päivä syyskuuta 1961 New Hampshireissa. Betty ja Barney Hill kaapattiin, kun ne oli automatkalla kotiin. Eli Betty ja Barney oli normaali tuore pariskunta tulossa kotiin häämatkalta Niagaran putouksilta. Betty oli sosiaalityöntekijä ja Barney oli töissä postilla. Barney oli aikaisemmin ollut sotilas, mutta joku onnettomuuden takia oli saanut vastuuvapautuksen. Ja jostain kuulin, että tapaturma olisi jotenkin liittynyt granaatteihin ja hampaisiin. Tai en tiedä. Tosiaan olivat lähteneet yöllä ajamaan kotiin ja sitten jossain vaiheessa Betty oli huomannut autosta kirkkaan tähden, mikä oli sitten alkanut kasvamaan ja kirkastumaan sekä liikkui oudosti. Pari oli sitten päättänyt pysähtyä katsomaan, niillä oli kiikarit ja Betty sanoi, että se oli UFO. Ja se tiesi niistä UFOista sen takia, koska sen sisko oli väittänyt nähneensä sellaisen joku muutama vuosi sitten. Barneyn mielestä se oli vain joku lentokone tai satelliitti. No sitten ne jatkoi matkaa ja jonkun ajan päästä tämä alus oli laskeutunut siihen tielle tosi matalalle leijumaan. Barney meni ulos autosta pistooli taskussa ja näki kiikareilla metallisen lautasmaisen aluksen ikkunoista jonkun 10 semmoista harmaata tyyppiä. Sen jälkeen sen päähän oli tullut joku viesti ja sitten aluksesta alkoi laskeutumaan ramppi alas. Barney meni takaisin autolle ja pari lähti ajamaan karkuun kovaa vauhtia. Sitten alkoi kuulumaan ihmissurinaa ja auto rupesi värisemään. Jossain vaiheessa pari oli menettänyt osittain tajuntansa, mitä ne kuvaili tällaiseksi niin kuin joku unen kaltaiseksi tunteeksi. Ja kun se tuli takaisin, tai kun ne tuli takaisin siitä, niin ne oli ajanut jonkun 35 mailia ja kääntynyt jonnekin oudolle suljetulle tielle. Oliot käveli niitä kohti ja kauppasi väkisin mukaan. Olioiden ulkonäöstä myös vaihteli vähän se, että mitä kerrottiin, mutta ne oli pieniä ja harmaita ja niillä oli jotkut tummat uniformut ja sitten tietysti isot silmät.
Nämä asiat palas muistoihin vasta parin vuoden päästä, kun pari päätti mennä hypnoositerapiaan. No UFO oli nähty, ainakin Betin mielestä, koska vielä loppumatkasta, kun Betty oli kysynyt Barneylta, että joko uskot ufoihin, niin Barney oli vastannut, en tietenkään. Kotiin kun päästiin, niin Barney oli sitä mieltä, että tästä ei sitten puhuta kenellekään, mutta Betty oli eri mieltä ja soitti välittömästi siskolleen. Varmaan just sen takia, koska se sisko oli kertonut sille näistä UFO-havainnoista silloin joskus pari vuotta sitten. Betty huomasi, että sen mekko oli revennyt ja Barneyn vaatteissa oli myös ollut jotain omituista. Nämä vaatteet muuten vissiin löytyy jostain museosta tai jostain tällaisesta. Auton maalipintaa oli ilmestynyt ihmeellisiä vaaleita läiskiä ja kun niiden päälle vei kompassin, niin se neula alkoi pyörimään niin kuin ihan hullun lailla. Betty päätti myös ilmoittaa jollekin paikallisella ilmavoimalle tai lentokentälle tai jollekin tällaiselle. Sieltä kerrottiin, että ne oli myös tehnyt samana yönä noin 2 jonkun oudon havainnon tutkassa. No, 10 päivää myöhemmin Betty alkoi nähdä tosi todentuntuisia unia tästä jutusta ja niitä jatkui noin viikon verran. Unissa näkyi ihmisen kaltaisia olentoja, jotka nappaa parin alukseen ja tekee niille outoja kokeita. Menee 2 vuotta ja asiasta ei juurikaan puhuta, mutta selkeästi se vaivaa. Barney päättää mennä hypnotisoitavaksi, koska hänelle suositellaan todella arvostettua armeijan psykologia, joka oli käyttänyt hypnoosia muun muassa sotilaiden traumastressisyndroomaan. Dr. Simon tekee tätä terapiaa ensin vain Barneyn kanssa ja sitten molempien kanssa noin 0,5 vuoden ajan. Hypnoosin avulla palautetut muistot on niille todella pelottavia ja traumaattisia. Betty muistaa, kuinka aluksella sen raajoja tutkittiin, otettiin muun muassa ihosta näytteitä, työnnettiin iso piikki navasta läpi. Betty muistaa sen sattuneen todella paljon, kunnes olioiden johtaja oli heilauttanut kattään Betin kasvojen ohi ja kivut oli loppunut. Olio oli sanonut, että se oli raskaustesti. Barney taas muistaa maanensa alasti tasolla, missä sen anukseen oli laitettu jotain nopeasti ja sitten oli otettu siemennesten näyte. Oliot oli ollut kiinnostuneita molempien genitaaleista ja fyysisistä asioista, niin kuin lihaksista, hermostosta ja tällaisesta. No sitten Dr. Simonin päätelmä näiden kerrottujen muistojen perusteella oli se, että Barney on ottanut Betyn unista asioita ja muovannut niistä itselleen fantasioita tai valemuistoja. Pariskunta ei kuitenkaan lääkärin teoriaa uskonut ja normaali elämä jatkuu. Vai jatkuuko? No. Pari halusi palata takaisin normaaliin arkeen, mutta valitettavasti joku oli vuotanut tämän jutun medialle. Pari kieltäytyi kaikista haastatteluista, kunnes päätti, että tuodaan nyt totuus esiin. Jutusta kirjoitettiin kirja, mistä tuli ihan älytön menestys. Palataan vielä vähän siihen hypnoosiin. Eli sessioiden aikana oli tullut myös esille joku tähtikartta, minkä muukalainen oli halunnut näyttää Betille ja kertoa, mistä ne oli kotoisin. Betty oli muistojen perusteella piirtänyt tämän kartan paperille. Sitten vuonna 1974 opettajan nimeltä Marjorie Fish sanoi, että hän oli ratkaissut tämän kartan osoittaman sijainnin. Ja sen, että tähdet kuuluu Zeta Reticuli-tähdistöön, mikä sijaitsee 39 valovuoden päässä maapallosta. Mutta joo, Barney Hilkuo oli vuonna 1969 aivoverenvuotoon, minkä jälkeen Betistä tuli melkoinen julkkis UFO-porukoissa. Betty Hill kuoli sitten vuonna 2004 85-vuotiaana syöpään. Näitä haastatteluja ja äänityksiä ja sitä hypnoosia kannattaa käydä etsimässä YouTubesta, jos kiinnostaa. The good question is, why are they coming here? I don't think the government knows any more than we do. They're just as puzzled as we are. I mean, we know they're here. We know there are beings on board. We don't know why they're here. Joo, siis toi posttraumaattinen stressioireyhtymähän on semmoinen ihan... Stressisyndroomi, ei ole mikä... No joo. No. Niin, tai PTSD. Joo. On semmoinen ihan yleinen termi, mitä on käytetty Vietnamin sodan jälkeen. Mulle tuli semmoisia niin kysymyksiä mieleen, että no ensinnäkin, että jos ei se ole tosiaankin sitä, miltä se vaikuttaa,
tai mitä se tämän informaation perusteella on, niin mitä se sitten on? Että jos ajatellaan sitä teoriaa siitä, että tämä aviomies on ottanut niin kuin toisen unista ja luonut niistä fantasiaa, niin kuulostaa ainakin musta niin kuin tosi kaukaa haettu, tai sitten näillä ihmisillä on tosi pahoja mielenterveysongelmia. Mutta se on niin kuin yksi vaihtoehto. Mutta sillä miehellä saattoi olla, koska se on tosiaan niin kuin jotain. Joo, mutta sitten, en tiedä, oliko se sodassa ollut, mutta... Niin. Mutta jos se jos se vaimo kuitenkin jatkoi sitä tarinaa ja vaimo oli niin kuin se, joka uskoi näihin asioihin ja vaimo oli se, joka muisti nämä asiat paremmin. Niin, mutta kun tossahan tulee justiinsa se juttu, että muistiko se oikeasti vai oliko se nähnyt vaan niitä unia? Niin, siis se on yksi teoria, joo. Mutta tavallaan, että mistä ne unet sitten syntyy, että sitten pääsee ehkä siihen. No siihen aikaan nämä tällaiset elokuvat oli tosi niin kuin... Minä vuonna tämä tapahtuma olikaan? Oliko se 61 vai mitä se oli? Nyt oli niin. Joo, mutta on siis ollut teemaa ja marssilaisten hyökkäysteemaa silloin jo 30-luvulla sitä niin kuin jollain tavalla. Mun mielestä se ei ole mikään ihme, että vanhalle, tai ei ne nyt silloin hirveän vanhoja ollut, mutta oli kuitenkin, niin tulee tuollaista uutta elokuvasysteemiä, niin ne pureutuu tuonne mieleen sillä jotenkin ehkä luulisi, että sitten jos kerta fantasia aiheuttaa tämmöistä, niin tätä olisi paljon enemmän näin isoa vastaavaa. Mutta se on vaan niin kuin ehkä siitä, että jos ei se ollut sitä, niin mitä sitten oli. Niin. Ja se on aihe, mitä varmasti voi jokainen miettiä. Ja totta kai niin kuin miten se on noin tarkkaa ja miksi on noin semmoisia kiusallisia asioita. Että jos joku esine työnnetään anukseen, niin se on aika kiusallista. Niin. Tai että työnnetään joku, että ei ole että on aika tämmöinen paineaismaista. Jahas. Tuleeko tänne nyt kerätty heinää? Näköjään. No, sitten tullaan. Sitten saadaan tämmönen ääniraita taustalle. No, mutta ei meillä ehkä haluta sitä ääniraitaa. Niin, mutta tässä on tää koko pelto. Niin tuli kysymyksiä mieleen siitä, että tosiaankin, että mikä se kaappauksen motiivi on, jos ei se ole. Mikä se voisi mahdollisesti olla, jos uskotaan siihen, että se kaappaus on todellinen. Että jos pienet vihreät miehet kaappaa, niin mikä se motiivi sitten olisi? Onko sulla syntyykö sulla itsellään mitään ideoita, mitä se voisi olla se motiivi sitten kaapata ihminen ja tehdä tämmöisiä kokeita ihmisille? No, semmoinen asia, minkä mä oon huomannut toistuvan, on justiinsa tämä, että tehdään näitä niin kuin pistoja, tai että viedään esimerkiksi siemennestettä, tai että mahdollisesti voitaisiin viedä noita niin kuin munia naiselta. Ja sitten tietysti se, että tutkitaan sitä ihmisen niin kuin kehoa, että minkälaisia asioita tarvii niin kuin olla, että pystyy kasvattamaan jossain ei-ihmisen sisällä niin kuin jonkun vaikka hybridilapsen. Niin, sitten päästään just siihen ajatukseen, että halutaan luoda hybridisuku, mutta tavallaan, että hybridi heidän ja ihmisen välillä. Mutta tavallaan, että miksi halutaan luoda hybridi ihmisen ja heidän välillä? Niin, sitten mennään vielä pidemmälle. No, mikä nyt voisi olla mahdollista? Mä en tiedä, mitä sitten jossain toisilla planeetoilla, jos ihminen on kuitenkin suht sopeutunut tähän maailmaan, missä me eletään täällä. Tullaan ihan hyvin toimeen, mutta jos niillä on joku eri tilanne siellä, että ne ei tukkaa enää toimeen, jos ne on vaikka kehittynyt jostain syystä yli tai jotain sellaista, että ne ei niin kuin pysty olemaan siellä omalla planeetallaan jotenkin niin kuin mukavasti. Niin, ja tästä päästään ehkä siihen teoriaan, siihen yhteen kuuluisaan teoriaan siitä, että on se kyseinen rotu, se, että reticuli rotu on niin kuin hedelmätön, steriili. Eli yrittää saada omaa genetiikkaa jatkumaan hybridirodussa ihmisten kanssa. Niin, eikö tässä ole ollut niin kuin ihmisenkin kohdalla tällaista teorisointia, että jossain vaiheessa... On ja siihen on selkeitä merkkejä siihen hedelmällisyyden vähenemiseen. Niin.
Että se voi olla yksi. Ja sitten just se tavallaan, että samalla tavalla kun ihmiset on suhteessa eläimiä, tekee tutkimuksia eläinten kanssa ja on kiinnostuneita eläimistä ja haluaa hallita eläimiä jollain tavalla. Niin kuin haluaa eläimistä esimerkiksi jalostaa erilaisia rotuja, niin kuin koirarotuja tai lehmissä, erilaisia nautarotuja. Niin, että me oltaisiin jotenkin niin kuin tarkoitettu johonkin yhteen tiettyyn tarkoitukseen niin, ja sitten me halutaan jalostaa sekin että meissä on joku hyöty heille. Niin. Se on yksi näkökulma, mikä on myös hyvin niin kuin yleinen. Tai voihan se olla, että ne haluaa jalostaa meistä supersöpöjä, että meistä tulee niiden lemmikkejä. Hei. Noniin. se on mahdollista. Ja tosiaankin tuli mieleen tästä Benny Hill, mikäs ton naisen nimi oli? Betty ja Barney Hillin kaappauksesta tuli mieleen just se niin karjan silpomiset ja se, että miksi niitä niin kuin eläimiä on myös silleen vastaavalla tavalla vielä brutaalimmin käsitelty. Että niitä ei edes niin kuin tullut takaisin, vaan ne on vaan niin kuin otettu ne osat niistä eläimistä irti ja jätetty sinne. Mutta eihän me voida tietää, että koska kadonneita ihmisiä on tietysti kuinka paljon. Totta. Ja sitten, mutta niitä ei ole jätetty lojumaan tolleen niin kuin samalla tavalla kuin karjaa on jätetty lojumaan silleen, että niitä on otettu genitaalit pois. Mutta voihan se olla, että ne on myöskin vienyt niitä eläimiä ja ne ei ole silponut niitä, että ne on vaan ottanut niitä jotain tiettyjää kokeita ja ne on tuonut takaisin ne eläimet ei kuitenkaan pysty kertomaan niistä tarinoista. Totta. Tästä päästäisiin paljon pidemmällekin, mutta eipä mennä sinne. Ei mennä sinne. Mutta tosiaankin tuo Zeta reticuli alienityyppi on semmoinen yleisesti tässä niin kuin UFO-genressä semmoinen yksi niistä perustyypeistä, mistä puhutaan paljon. Ja tuossa tuli tosiaankin mieleen myöskin se, että näitähän niin kuin sieppauksia on maailma täynnä. Eli näitä tapauksia, missä kerrotaan, että on siepattu, niitä maailman täynnä, niitä on myös Suomessa. Mutta siis se on esimerkki siitä semmoista absurdista, mikä on päässyt populaarikulttuuriin se kyseinen teoria. Yksi asia kuitenkin yhdisti, eli se veemäinen vuoto. Muoto. Sori. Veemäinen vuoto. Veemäisiä juttuja. Niin. Eli... Morjesta! Hei! Ihan mahtavaa, että jaksoit katsoa tämän meidän videon. Seuraava osa tulee välittömästi, kun me jaksan taas jatkaa editointia. Joten nähdään sitten taas. Morjes!